Päivi. Siinä olisi tuommoinen... Kuusipuu. Tää ei nyt taas oikein sovi kyllä. Täällä on onneksi tehty valmistelevia töitä. On alakasvillisuutta jo leikattu mukavasti pois. Pääsee sitten tuohon kiipeilemään. Eihän tuo nyt mikään ihan kauhean pitkä puu on, mutta oksat on kyllä, tässä sen hyvin näkee, kun sillä on tilaa tuolla oksastolla kasvaa, niin voi vitsi se levittää. Aika pitkälle tuon katon pää. Se on muuten tuolta kun ottaa tuohon, niin aika pitkä matka on tuossa. Joo. On ollut tässä vähän sateiset ajat kyllä. Nyt on kiva, kun on pakkasta. Viitisen astetta pakkasta ja aika tyyn on vielä keliikin. Saa nähdä milloin se heittää se lumisat. Nythän ei ole lunta oikeastaan ensinkin. Kyllä, nyt pitää käydä tulloa kylmä kuin paikalla. Käy vähän touhuuma. Siihen voit ottaa selostaja Sepponen, niin puheet sinne lämpimään studion penkille. Kyllä. Näin tehdään. No minähän otan kiitoksia vuon. Kyllä joo, siinä on melkoinen peikko oli kyllä tämä puu. Siinä on kolme latvaa tässä puussa ja siis oksia on niin valtavasti. Olikohan tää joku Douglas 6 tai joku sellainen. Douglas 6 se taisi olla joo. Ja välillä on kyllä tuo oksa väli, niin siis käytännössä ihan olematon. Et siinä oli niinku ihan tommosella muutaman sentin välillä, 3 sentin välillä oksaa ja oli pitkääkin oksaa. Et aika hankala oli tuo alkupätkä tuosta nyt vedästä sitten, että ei sitten mene nuo katot ja kuistit ja ne valotolvat, mitkä siellä oli. Mutta niinpä sitä ollaan vaan päästy latvaan Ekkon 2511 TES-mallia apuna käyttäen ja siitä se lähtee. Kaatolovi, sattuuko siellä nyt kohakkain? No oho, taisi käydä vahinko, että sattu ihan kohakkain tuo sahaus. Joo, siellä on kaatolovi nyt tehtynä ja onneksi ei ihan kamalasti tullut. Tietysti joskus on oikein hyötyäkin siitä tuulesta näissä kiipeilyhommissa, että jos se on mukavaan suuntaan se tuuli, sitä pystyy hyödyntämään aika kivasta, kun kaikki oksat, mitä tuolta sitten tiputtelee, tai sitten tuo latva, niin se lähtee menemään tuulen mukana. Mutta tässä ei ollut nyt tuulta apuna, ja tähän piti nyt ottaa sellainen kikka, että pistää tuosta isontaa pikkasen lovea, tai kaatosahaus kohtaa ja pistää sitten sinne tuommoinen lyhennetty kaatovänkä tuohon väliin, että se ei lähde sitten vahingossa kaatumaan tänne suuntaan. Ja tuon aikana minä olen sen tehnyt, no nyt siihen hanskakin vielä kiinni, tuon tuommoisesta ihan halpismallista, halvin mitä vaan löytyi tuolta, olisiko se ollut jostain Motonetista tai jostain sellaisesta kaupasta ja se on kamalan paksu. Ja sitä piti sitten tuolla tavalla vähän kaventaa. Mutta onhan tuo vieläkin aika paksu. Vähän niin kuin liian paksu tuohon tavallisen sahan kaatolle. Mut hei, sinnepä se lähtee noin ja otetaanhan taas puheet sinne puuhun. Hoho. Semmonen juttu. Se on jäässä tuo lahti. Joo. Se on jäässä. Opas. Paljon oksia kyllä tässä. Ihan oikein havainnon sieltä
studiosta teet kyllä. Kauhea läjä tota onks. Ja lamppukin säilyy. Joo. Otetaanpas muutamat somekuvat. Joo, kolme latvaa, joo. Meniskös tää tästä yöntämällä? Oh. Mäni. Joo, meniskös se tämä työntämällä tästä? Meniskös se? Tuon tosta pyöntämällä. Eikö se mene? Männöö se. Noin. Nyt myö ollaankin jo niin matalalla. Kääntää tästä. Voi ottaa kokonaan tuo. Näin pikkasti. Oho. Kyllä se on niin oksainen puu, että en tiedä miten tämmösen sape käspelissä aloittua. Toivotan onnea. Ja menestys. On siinä kyllä melekoneen kasa tätä oksaa. Oi hitsi. Oi hitsi. Aivan tuohon. Noin. Oi, oi. Kukas siellä? Joo. Kyllä se alkaa päivä loppu. Paljonkohan liikkeen? Kohta sopin. Tästä on tullut kysymyksiä paljon näistä minun kengistä. Minkälaiset tämä on? Näytetään nyt taas. Näillä on nyt semmonen... Mitähän näillä? Näillä vissi. En ihan 800 kiipeily katot. Tämmöset. Treehawk. TH1003. On kaikista halvimmat oli. Ja kyllä nämä on toistaiseksi ainakin kestänyt. Piikitkin on vielä samat. Niitä on minä aina viilannut vaan. Nämähän piti vaihtaa nämä. Ne meni poikki. Mut se ei ollut kallis. Mulla on muistaakseni nyt jo samalla otin nämä ylähihnatkin. Mut ne on vielä... Nää on nämä ylähihnat vielä. Onhan nuo vähän. Kyllä, sellaiset. Ei ne tämän kummallisemmat. Ei ne oo tuon kummallisemmat. Oi oi. Siellä aukee hiihtolatu Valkealassa. Tää lähtee hiihtämään tykkiladulle. En tiedä, jos tää tullut luonnonlunta ensinkin. On se hyvää palauttelua. Palauttelua tuolle.
hiihtojutska. Joo. Siinäpä se on isännällä. Kyllä, niin tota... Melkoinen siivous tässä. Tässä hommassa. Nyt pitää ottaa isompi saha ja kaataa tuo tumppi. Näin. Autostakin tuli uutisia. Voi olla, että nyt näyttää siltä, että tota, minä joudun tuon luovuttamaan tuon nykyisen autonne ihan tämän kuun lopulla. Huuskon Mikko laittoi, että kyllä se nyt niin taitaa olla, että he haluavat tämän auton, että saavat taiottua mulle jonkun kulkupelin sieltä. Jos sais tämän tuota, niin kuun puolelle. Mikähän mulla polo on ehkä? Kiekkohommat oli tässä äsken. Jälki liukkana niin sanotut. Se on pakkasella on tahmia tuo. Tässä on tämmönen lisäpumppu. Lisäpumppu. Tässä laavassa. Nämähän tulee sitten muuten jääpi tämän auton mukana nämä laatikot. Ne ei siihen minun pikkuautoon sovi nyt sitten nämä. Nämä tuota. Laatikot. Niin sitten joku onnellinen uusi omistaja saapi siitä. Kuljetteleekot mitä haluu. Tai heittäkö tunkia. On nämä palvellut kyllä hyvin. Nyt on ylämäki tässä kova. Mut kyllä nuo silti vielä liikkuu tuolla. Tää on nyt se 1.0 malli. Tämä laatikosto. Aku 1.0. Saa nähdä tuleeko 2.0 koskaan. Noin. Mitäs sitten? Oho, nyt se meni tuolla. Nyt se meni vähän tuolla. Mulla. Meniskö se tuli? Tällä. Meniskö se tällä? Onks tää pörssi? Onhan sillä just niin. Pitääköhän minun sille isännelle soittaa, että voiko tuohon jättää tuommoisen pitkän kannon vai pitääkö minun mättää tästä nämä oksat pois? Niin mietinkin. Se on nimittäin, siinä jokunen aika menee, kun minä tuon mätän tyhjäksi. Eihän vastannut, mutta tuota leipataan tuosta, niin tullaan sit sahoamaan, jos pitää vielä lyhentää sitä kantaa. Lähtökö tämä käynti? Joo, minä tosiaan koitin soitella sitten tuolle isännälle. Hän ei ollut silloin tuolla paikalla, että mitä tehdään, lyödäänkö se tuosta poikki vai mätetäänkö oksat pois. Ja kun ei saanut isän tästä kiinni, niin sittenhän se on lähettävä siitä se katkaisemaan. Ja puheyhteys saatiin sitten tämän keikan jälkeen ja se oli ihan ok, että sen pystyi jättämään tuolle pitemmälle. Ja hän sitten siitä jättäpi siihen joko pitemmän kannon taikka sahailee pois.
Mutta on siinä, täytyy kyllä sanoa, että noita kun on nyt näitä siivouksiakin sitten tänne tämmöisiin kiipeilykaatoihin tehty, niin ai että, siinä on kyllä jonkunlainen taistelu ennen kuin tämäkin oksakasa on tästä hävinnyt. Kun ne tippuu vielä tolla tavalla sikin sokin, niin sitä oikeasti pitää jo ehtiä se päällimmäinen oksa, mitä sitä lähtee vetelemään, että ne ei tule sieltä, kun ne on mukavasti silleen mennyt sitten limittäin ja päällekkäin. Niin on kyllä hankala sitten sitä putsata. Ja tähänkään ei tietysti millä koneella pääse, että nämä on käsipelissä sitten täältä tuohon tien laitaan kelkottava. Joo, tämähän on sitten tämä kaatosaha, mikä tässä on, niin tämähän on toi Huskun 572 XP. Ja siinä on tuo 20 laippa ja sitten X-Cutin ketju. Ja olisi kyllä kiva tietää, että nyt tulee 560 XP ja niin kuin toisen sukupolven saha. Eli nythän sitä on niin kuin 550 ja 560 tullut jo niin kuin toisen sukupolven sahat. Ja minä kovasti ootan, tuleeko tästä 572:stakin vielä sitten uusittu painos. Se olisi kyllä metka saada sellainen saha testiin, jos semmonen vielä tulee. Vai tuleeko sitten ihan jopa uuttakin mallia? Sitähän ei tiedä aina noista sahavalmistajista. On siinä vähän hankala sahata, kun mielellään ottaisi tuolta ihan nyt tuosta kasan pinnasta tuon pois, mutta kun siinä on oksaa, niin se ei mahu tuo saha oikein kääntymään. Mutta kyllä se sinne, eikä vieläkään mene. Olisi tänne ottaa kylmästi tuolta vaan ylempää tuohon. Mut joo, tää oli tämmönen kiipeilypätkä ja ei mitään, pistäkää ihmeessä sitä kanavaa tilaukseen ja saapi mainostaa tutuille ja tuntemattomille. Ja pistäkeehän kommenttia tulemaan, niihin vastailen kysymyksiä. Jos on jotain ehdotuksia, mitä videoita haluaisitte, jotain aiheita, niin pistäkää niitäkin sitten tulemaan, niin kasataan niitä sinne listalle. Mut hei, kiitoksia oikein paljon tämän videon katselusta ja palataanhan taas muutaman päivän päästä asiaan. Se on moi! Noin. Semmonen siihen jää. No niin. Ei mitään. Minä lopettelen tähän ja lähden syömään.